Moi! Mä oon Janne Kaarnasaari, Asuntosäästön uusi toimitusjohtaja. Mä aloitin kuukausi sitten tässä pestissä ja ennen asuntosäästöä mulla on paljon kokemusta erilaisista tehtävistä ja rooleista. Asuntosijoittamisesta, pienempien ja isompien tiimien vetämisestä, strategiatyöskentelystä, myynnistä ja markkinoinnista, taloudesta, teknologiapuolesta ja yleisesti ottaen liiketoiminnan kehittämisestä. Mä olen opiskellut 2 maisterin tutkintoa, joista toinen on kauppatieteistä ja toinen kansainvälisestä johtamisesta. Intohimona mulla on pitkään ollutkin jo asunto- ja kiinteistösijoittaminen, jota mä oon tehnyt päätöiden ohella. Aiemmin mä olen työskennellyt muun muassa Hiltillä, Henkelillä ja Unileverillä. Asuntosäästön toimitusjohtajuus on tuonut paljon omaksuttavaa lyhyessä ajassa, mutta samalla on kuitenkin heti päässyt vaikuttamaan asioihin. Ennen kaikkea mä oon huomannut, että meillä on aivan loistava ja rautaisen ammattitaitoinen tiimi. Asuntosäästöltä on tehty paljon viime vuodet töitä, jotta nykytilaan on päästy ja myös tulevaisuuden kasvuun on varauduttu hyvin eri markkinaskenaariot huomioon ottaen. Toiminta on automatisoitu ja skaalautuvuus onkin ollut yrityksellä pidempään mielessä päätöksiä tehdessä. Näistä skaalautuvuuden eduista päästään nauttimaan samalla kun portfolio kasvaa entisestään kiinteiden kulujen pysyessä ennalla. Alalla on ollut paljon myllerrystä viime aikoina, jopa osittain turhaakin sellaista. On ollut harmillista nähdä, kuinka riskejä ei ole tunnistettu tai niiltä on haluttu sulkea silmät. Toisaalta hyvin rakennetut portfoliot, kuten asuntosäästöllä, hyötyvät tilanteesta, vaikka markkinan epävarmuus ei olekaan kenenkään etu. Olemme ketteränä toimijana huomanneet pystyvämme vastaamaan muuttuneisiin markkinoihin paremmin kuin isommat toimijat, kuten monet pankkien asuntorahastot, ja siten markkinamuutokset eivät ole aiheuttaneet meillä suurempia muutoksia. Myös, koska meidän portfoliomme ei sisällä uudiskohteita, vaan vanhempia asuntoja keskeisillä sijainneilla, talonyhtiöiden korjausvelka huomioiden on markkina ollut meille suotuisampi ja tarjonnut jatkuvasti erinomaisia ostonpaikkoja. Ostomahdollisuuksia on itse asiassa enemmän kuin pitkästä aikaa. Huomionarvoista on, että asuntosäästö ostaa asunnot pitoon vuosikymmeniksi ja laajentaa strategiansa mukaisesti portfoliota pitkällä aikavälillä, joka tarjoaa kevyellä varoituksella osinkotuottoa sijoittajillemme tasaisesti markkinatilanteesta riippumatta nyt ja tulevaisuudessa. Jatkossa asuntosäästö keskittyy samaan ydinliiketoimintaan kuin ennenkin, eli asuntojen pitkäaikaiseen vuokraukseen turvallisena ja kustannustehokkaana sijoittajana suomalaisiin koteihin. Nykyisillä ostomahdollisuuksilla haluamme kasvattaa asuntokantaamme hallitusti tulevina vuosina samalla kun sisäisiä prosesseja hiotaan paremmiksi, kuitenkaan muuttumatta möyhkäleeksi. Asuntosäästön tulevaisuuden näkymät ovat erittäin positiiviset ja katsonkin meidän pystyvän jatkamaan edellisten vuosien isoa kasvua juuriamme ja sijoittajiemme unohtamatta. Meillä on oston paikat, joten jokainen sijoitus tämän vuoden loppuun mennessä ja alkuvuodesta siivittävät meitä eteenpäin kasvussa ja entistä parempana sijoituksena jatkossakin. Mikäli sinulle sijoittajana herää kysymyksiä, niin vastaan mielelläni. Yhteystietoni löytyvät meidän sijoittajasivuilta. Mukavaa ja tuottoisaa syksyä. Kiitos.